HPK Jari Risku tänään avauskierroksella niukka tappio Kärpille hienon nousun jälkeen, niin mitkä on päällimmäiset mietteet? No pettymys tietenkin, että eihän se ollut tulos, mitä lähdettiin hakemaan. Ja niin kuin sanottu, niin oppimisen äärellä tässä ollaan edelleen. Ja ei oikein saada sitä konetta niin kuin tasaisesti ruksuttaa. Että niin kuin toinen erä näytti, niin joukkueessa on huikea potentiaali, mutta suoritusprofiili on heittelee liikaa tällä hetkellä. Osaatko sanoa, meneekö osa siitä ehkä jännityksen piikkiin kotikaukalossa, mitä HPK:lta tänään siihen ottelun alkuun nähtiin? Joo, se on niin yksilökohtaista, jollain voi ollakin, mutta niin tai näin, niin jokainen tietää, mikä on pelihenki ja sen pitää pystyä valmistautumaan. Ja se on oppia taas. Huomenna on uusi päivä ja alle 24 tuntia aikaa valmistautua ja näyttää se, että mikä me oikeasti ollaan joukkueena. Että täytyy saada niin kuin tasaisempi esitys sieltä ja kunnioittaa niitä pelin perusperiaatteita, mitä ollaan tässä harjoiteltu syksyllä. Viitsitkö niistä muutaman paljastaa, mitä haluaisit huomenna HPK:lta kaukalossa nähdä? No kyllähän molempien maalien edustat, niin kyllähän meidän pitää parantaa siinä huomattavasti. Liian löysästi meille on jo harjoituspeleissä lähtien niin tehty maaleja. Ja vastaavasti ihan liian suuri työmäärä joudutaan tekemään yhden maalin eteen, mutta silti meidän pitää tehdä enemmän töitä, että alkaa heilua ja määrätietoisuutta. Varmasti positiivinen asia sekin, että se huominen tulee nopeasti vastaan, niin taas on uusi mahdollisuus näyttää. Ja joo, kyllä, se on hyvä asia.